Helsingin Nihtisaaressa vallitsi vilkas hyörinä, kun 6 veneen laivue valmistautui matkapurjehdukseen. Pohjat hiottiin grafitilla veden vastuksen vähentämiseksi. Kun muutkin kuivalla tehtävät kunnostustyöt oli suoritettu, laskettiin vene toisensa jälkeen oman elementtinsä. Siinä oli oltava tarkka ja varovainen, sillä purjevene on kuivalla yhtä avuton kuin merimies hevosen selässä. Kun veneet oli saatu vesille, alkoivat varsit laivan varustajan ja selvittäjän tehtävät. Sekavan köysivyyhden selvittely on niiden rinnalla leikin tekoa ja itse vesille lasku vain alkuvaihe. Outo ei uskoisi, miten paljon veneessä on tehtävää sekä kannella että mastossa, puhumattakaan sitten kannen alla olevista ahtaista tiloista, joihin on sijoitettava matkalla tarvittavat varusteet ja lisäksi tehtävä pienestä kajutasta viihtyisä asunto 3 tai 4 hengelle. Siinä taitaisi tyhnäistä niskaansa itse vuokra-altakuntakin. Mutta tällaisessa yrityksessä on myöskin virallinen puolensa, kun kyseessä on matka ulkomaille ja lisäksi Porkkalan vuokra-alueen ohi. Paperisota on ollut pitkä ja ankara, eikä se hellitä vähällä. Mutta kun viimeisetkin eväät ja varusteet saadaan lopulta paikoilleen, ja niin on 6 venettä käsittävä laivue valmiina lähtöön kilpailumatkalle Ruotsiin. Joukossa on 5 haivenettä ja 1 Viking-luokan vene. Tutut Helsingin rannat saavat jäädä, kun kauniit saaristoreitit, avoimet ulapat ja Tukholman tornit kutsuvat. Jälleen voidaan todeta, miten ihanteellisia Suomen saaristoväylät ovat purjehtimiseen. Ei ole ihme, että jo ikivanha idän tie kierteli näiden saarten ja luotojen lomitse suojassa avomeren myrskyiltä. Kuka ties, tässäkin on ollut friisiläisten kauppiaiden Cook-satama, aikoinaan tärkeä kauppapaikka. Ainakin retkeläisillä oli suorastaan esihistorialliselta tuntuva nälkä. Mutta voissa paistetulla sianlihallahan siitä selvittiin. Päivän purjehduksen jälkeen oli mukava vähän jaloitella, ihailla Ulkosaaren erikoista luontoa ja ennen kaikkea auringon laskua vesiaahujen taa. Mutta vielä sitäkin kauniimpi oli auringon nousu. Ja niin alkoi taas päivän mittainen luoviminen, sillä vallitsevat tuulethan puhaltavat lounaasta ja lännestä ja hidastuttavat kovasti menomatkaa. Saariston suojasta on jouduttu avomerelle Hangon nieltä kiertäessä ja poiketaan vieraisille Hangon purjehdusseuran palkamaan. Siellä suoritetaan viimeiset varustelut ja varastojen täydennykset ja niin lähdetään jatkamaan matkaa Ahvenanmaan saaristoon. Enimmäkseen elävettävät meren autiutta vain omat veneet, mutta usein nousee horisontin takaa näkyviin myös höyrylaivan savu.
Valkeiden purjeiden romantiikka on jo katoamassa meriltä. Kaikenlaiset kaukalot kulkevat siellä omin tai hinaajan voimin tuulista riippumatta. Purjehtijan luontainen ylimielisyys höyryaluksia kohtaan katoaa vain silloin, kun hän kohtaa Vellamon tapaisen kauppalaivastomen kaunistuksen. Niin, purjelaivojen aika on jo armotta mennyt. Kohta vain huvipurjehtijoiden veneet säilyttävät muistoa tästä ihmiskunnan merkittävimpiin kuuluvasta keksinnöstä. Taidosta uumata rannattomia ulapoita ja oikullisia tuulia juuri niiden omalla voimalla ja pakottaa vastainenkin tuuli viemään aluksen määräsatamaan. Jo alkavat ilmestyä näkyviin Ruotsin ulkosaarten äärimmäiset loistot. Vaarallisin ja rasittavin taival on jo takana. Tukholman saaristo on vielä sokkeloisempaa kuin omamme, mutta väylä on selvä ja vanhastaan tuttu. Komeassa muodostelmassa lähestyy laivuemme Mälarin kuningatarta niin, että melkein muistuu mieleen se esiesimme Puiskosto, joka aikoinaan kävi hävittämässä Sigtunan Tukholman edeltäjän. Mutta nyt sitä lähestytään toisin mielin, sillä jo on tukka tuulta nähnyt, hiussäätä hirveätä, parta päiviä pahoja nähnyt näilläkin vesillä. Vaikka vuoksi kokonaista 6 vuorokautta. Sen jälkeen siinä on aluksi aivan hämmentävää, niin että muistuu mieleen 7 veljeksen Juhanin huokaus. Voi pauhaavata kylää.